TV-uutisista hyvää iltaa. Ensimmäisten ennakkoäänitietojen perusteella vaalituloksesta on tulossa äärimmäisen tasaväkinen. Äänten laskenta on kiivaimmillaan. Äänestysprosentti näyttää nousevan ohi edellisten eduskuntavaalien. Ensimmäistä kertaa sallittu vaalipäivän kampanjointi sujui rauhallisesti eikä äänestysrauhaa rikottu. Ensimmäisten ennakkoäänten perusteella siis eduskuntavaalien tuloksesta on tulossa hyvin tasaväkinen. Ja katsotaan tilannetta juuri nyt. Eli tähän mennessä on laskettu lähes kaikki ennakkoäänet, mutta tuohon äänipottiin on jo kertynyt mahdollisesti vaalipäivänkin ääniä. Ja keskusta on tämänhetkisen laskentatilanteen mukaan saamassa 25,3% äänistä. SDP 22,6%, kokoomus 21,5%, vasemmistoliitto 9,3% äänistä ja vihreät 6,5%. Kristillisdemokraateille tämän hetken laskentatulos 4,9%, perussuomalaiset 3,7%, ruotsalainen kansanpuolue 3,6% ja seniorit, eläkeläispuolue 0,9% ja ryhmä muut 1,7%. Ja katsotaan tuo sama paikkoina. Eli tämänhetkisen laskentatilanteen mukaan keskusta olisi saamassa 53 paikkaa uuteen eduskuntaan, SDP 50, kokoomus 48, vasemmistoliitto 17, vihreät 10. Kristillisdemokraateille olisi tulossa 8 paikkaa, perussuomalaisille 5, RKP:lle 8, senioreille ei noilla äänillä ole tulossa yhtään paikkaa ja ryhmä muut, eli käytännössä Ahvenanmaan kansanedustaja olisi siis tuo yksi paikka. Ja ennakkoäänestys oli tällä kertaa viime vaaleja vilkkaampaa, miltei 1,200,000 kansalaista, eli 29,2% äänestäjistä kävi antamassa äänensä jo ennen tätä päivää. Ja moniin erotuksena moneen muuhun vaaliin, sen takia noiden kaikkien ennakkoäänten laskentatulos ei ehtinyt kello 20, mutta nyt tuolla potissa niitä alkaa jo olla. Ja tuossa ruudun alalaidassa kulkee koko ajan, koko uutisten ajan myös tämä tulospalkki, ja se seuraa laskennan etenemistä ja tulosta sitä tahtia, kuin ääniä lasketaan. Suomalaiset kävivät vaaliuurnilla vilkkaasti pitkin päivää. Useista vaalilautakunnista arvioidaan, että ihmiset ovat äänestäneet ainakin viime vaalien tahtiin. Monilla paikkakunnilla äänestysprosentti on nousemassa edellisiä eduskuntavaaleja korkeammaksi. 4 vuotta sitten äänestysprosentti oli 69,7. Räntä- ja lumisateet heikensivät kuitenkin päivällä äänestysintoa Pohjois-Suomessa ja illalla myös täällä etelässä. On ollut ihan kivan vilkasta, sanotaan näin, että minuutti per äänestäjä. Mutta ehkä vilkkaampaakin olisi saanut olla, mutta ihan niin kuin tälle alueelle niin kuin semmoista tyypillistä. Mikä on se muutos, mitä haluat sitten tehtävä? Tämä, niin kuin tämä kasvihuoneilmiö jyllää nyt ja näin edelleen, niin tällaisiin asioihin haluaisin nyt kiinnittää enempi huomiota, koska lasten tulevaisuutta täytyy ajatella ja lasten. Veteraanien asiat, myöskin lasten asiat. Nämä ovat tärkeitä teille. Niin he ovat jotenkin avuttomampia kuin muut. Aiemmista vaaleista poiketen puolueet kiersivät vaalikenttiä vielä tänäänkin. Kampanjointi on ollut kuitenkin maltillista, eikä vaalirauhaa ole rikottu. Puolueiden yhteispäätöksellä kampanjointia sai tällä kertaa jatkaa vielä varsinaisena vaalipäivänä. Kampanjointi oli huomattavasti edellispäiviä vaimeampaa. Äänestäjille oli tarjolla kahvia, esitteitä ja ilmapalloja. Äänestyspaikoilla ja niiden välittömässä läheisyydessä on vaalimainonta ja kampanjointikielto. Tietoja häiriöistä ei ole tullut. Puoluejohtajat seuraavat tuloksen kehittymistä Ylen isossa pajassa. Kolmen suurimman puolueen puheenjohtajat ovat nyt Hannu Lehtilän haastateltavina. Joko siellä tunnustetaan tai osataan ennustaa voittoja tai tappioita? Näin, jännäksi menee. Meillä on aikaa itse asiassa parisen minuuttia, vaan lyhyet kommentit. Jyrki Katainen, te olette kai kiistaton vaalivoittaja. No, tällä hetkellä näyttää siltä ja tuntuu hyvältä, mutta katsotaan tuo lopullinen ääntenlaskenta vielä.
näyttää siltä, että suomalaiset aidosti halusivat muutosta nyt, ja sen muutoksen täytyy näkyä tästä etenkin päin. Mutta sija on vielä ratkaisematta. No sitä ei vielä tiedä ollenkaan. Herra Heinäluoma, sosiaalidemokraatit tulivat alaspäin aika reippaasti. Täytyy joka tapauksessa kuitenkin kiittää äänestäjiä ja myös vaalityöntekijöitä hienosta työstä. On ollut vastatulta kampanjan aikana aika lailla, mutta kyllä tässä on semmoinen mahdollisuus, että gallupit voidaan vielä selättää. Katsotaan tämän päivän tulokset ja sitten tehdään vasta, mikä on lopputulos. Täytyy muistaa, että nämä on aina elänyt. Ennakkoäänestyksen tulos ei koskaan ole ollut lopullinen. Matti Vanhanen, oliko keskusta tämmöinen gallup-uhri nyt tällä kertaa? Gallupit näyttävät todella kovia lukuja teille ja nyt näyttää... Että voitto menevän aika tavalla harakoille. Joo, normaalisti ennakkoäänissä meillä on ollut isompi ero, että mikä hyvänsä kolmesta voi olla suurin, kunhan ilta päättyy. Mutta äänet on annettu ja nyt vaan tarvitsee laskea ne, että kyllä selvästi näkyy, että hallitusvastuulla on oma merkityksensä. Omalla tavalla se aina rokottaa. No uskotteko, että tämä ennustus, joka tuli tuossa 9 aikaan, sen jälkeen te olette jo täsmällisempiä? No sehän on normaalisti tietysti on jo huomattavasti tarkempi, mutta prosentit ja paikat, niin jos on kovin tiukat erot, niin kannattaa odottaa ilta loppuun. Sen me teemme, joka tapauksessa toivottavasti te pysytte täällä myöskin ja palaamme sitten uudelleen asiaan, kun on vähän tukevampi ote tähän vaalitulokseen. Kiitoksia teille ja takaisin sinne uutistudioon. Näin siis puheenjohtajat ensimmäisistä tulosnumeroista, mutta mitä tuloksien takaa löytyy ja mitä ne merkitsevät, siitä kertoo nyt tulostudio ja Jari Korkki. Kovin olivat varovaisia nuo kolmen suurimman puolueen puheenjohtajat, että katsotaan, onko sama varovaisuus täällä tulostudiossa myöskin. Sami Bori, onko näin jännää ollutkaan sitä kuin viimeksi? Ei ole oikein ollut. Nyt näyttää siltä, että ollaan hyvin lähellä oikeastaan 99 eduskuntavaaleja, jolloin meillä on ollut eduskuntavaalien yksi pohjanoteraus. Ja nyt ensimmäiset tiedot vaalipiireistä kertovat, että äänestysprosentti ei valitettavasti ole kohoamassa näissä vaaleissa, vaan pikemminkin ollaan menossa pari prosenttiyksikköä alaspäin, ja se oikeastaan vaan lisää tämän illan jännittävyyttä. Sulla on siis joitakin vaalipiirejä äänestysprosentin osalta tiedossa. Kyllä. Mitä tutkija niistä nyt sitten näkee? Tai miten tutkija näkee sen, että äänestysprosentti laskee? No Satakunta 67,5, Kymi 65,9, Vaasa 71,5, näissä on kaikissa pari prosenttiyksikköä tultu alaspäin kotimaan äänestysprosentin osalta. Ja kyllähän tämä nyt kertoo siitä, että se, että meillä oli vilkas ennakkoäänestys, on selvästikin johtunut enemmän siitä, että ihmiset ovat käyneet äänestämässä aikaisemmin, eivätkä sitten koko vaalissa kuitenkaan aktiivisemmin. Ja nyt tämä tuo sitten tähän vaalituloksen tulkintaan vielä oman oikeastaan vaikean momentin, että meillä luultavasti ennakkoäänet eivät ennusta lopputulosta aivan samalla tavalla kuin ennen, jolloin kyllä tästä ainakin meille tutkijoille vielä tutkittavaa riittää. Eli siis vaalit eivät ole tässä veljeksi. Emme voi katsoa vertailua siitä, mitä 4 vuotta sitten tapahtui. Emmekä mitä tapahtui 8 vuotta sitten, että niin kuin tässä puolueiden puheenjohtajat jo totesivat, niin luultavasti on tulossa pitkä ilta ja ennuste kertoo meille ääniosuudet suhteellisen tarkkaan, se tulee tuossa 9:ltä, mutta sitten meidän pitää aika pitkään varmaan katsoa, että kuinka ne paikat jakaantuvat kolmen suuren kesken. Minusta näyttää siltä, että mikä tahansa näistä kolmesta suuresta saattaa olla lopputuloksissa suurin puolue. Sosiaalidemokraattien Eero Heinäluoma tuossa elätteli vielä toiveita, että näillä vaalipäivän äänillä he voisivat gallupit selättää, mutta nyt kuitenkin esimerkiksi tällainen vahva demaripiiri kuin Kymen vaalipiiri, niin siellä on kyllä ollut kovin vaisu. Joo, kyllä näin varmaan on, ja tietenkin jos vaalipäivän äänestysaktiivisuus jää alhaiseksi, niin ei se kyllä sosiaalidemokraatteja ainakaan erityisesti hyödytä. Mutta emme voi myöskään tehdä kovin yleisiä johtopäätöksiä, että ainahan riippuu siitä, että minkä puolueiden äänestäjät aktivoituvat sitten varsinaisena vaalipäivänäkin. Että mä luulen, että näissä vaaleissa tai näiden vaalien jälkeen joudumme kirjoittamaan monta tämmöistä yleistä asiaa uudestaan vaaleista, että mitkä seikat todella yleisesti pitävät paikkaansa, mitkä eivät. Voidaanko Sami Bori se sanoa, että tässä vaiheessa, että näistä tuli aika erikoiset vaalit? No se varmasti voidaan sanoa, ja joitakin tietenkin selviä voittajiakin voidaan jo nyt nimetä kokoomus. Tietenkin perussuomalaiset ovat nostaneet jo ennakkoäänten perusteella selvästi kannatustaan, ja yleensä tämä puolue menestyy paremmin vielä varsinaisen vaalipäivän äänissä. Ja näkisin niin, että tämä keskustan kannatus luultavasti on nimenomaan kärsinyt perussuomalaisten menestyksestä. Kaikki on vielä mahdollista. Kaikki on mahdollista. Kiitoksia Sami Bori, ja sitten mennään takaisin uutisiin. Matti.
Nyt laskettujen äänien perusteella näyttäisi siltä, että yhtä vaille kaikki tai jopa kaikki päättävän hallituksen ministerit olisivat säilyttämässä paikkansa eduskunnassa. Ensitietojen mukaan vain maatalousministeri Juha Korkeaoja Satakunnan vaalipiiristä olisi näillä näkymin vaarassa pudota eduskunnasta. Korkeaojakin on kuitenkin lähellä valintaa varasijalla, eli saattaa vielä nousta uuteenkin eduskuntaan. Ja nämä tiedot perustuvat siis tämänhetkiseen laskentatilanteeseen, eivätkä siis vielä varmuudella takaa läpimenoa eduskuntaan tai sieltä putoamista. Ja valtakunnalliseksi ääniharavaksi, mitä ilmeisimmin on nousemassa, Sauli Niinistö. Kokoomuksen Uudellamaalla ehdolla ollut Sauli Niinistö, hän on jo 8:30 mennessä saanut 20 000 ääntä. Ja ajokeli on muuttunut Etelä-Suomessa erittäin huonoksi. Tielaitos kertoo, että tiet ovat sohjoisia Lounais-Suomessa, Itä-Uudellamaalla ja Uudellamaalla. Sadealue liikkuu etelärannikkoa pitkin Kaakkois-Suomeen ja pahimmillaan räntää sataennusteiden mukaan 10 senttiä. Huono keli on aiheuttanut myös useita peltikolareita ja Vihdissä ykköstie oli jonkin aikaa suljettuna ojaan suistuneen rekaan vuoksi. Ja lähivuorokauden sää näyttää surkealta, ennustaa Anne Borgström. Vaikkakin yöllä on sateissa taukoja, niin huomenna kiertyy jälleen uusia sateita ja huomenna tuuli vielä voimistuu. Etelä-Suomessa on tänään päivällä tullut paikoin jopa toistakymmentä senttimetriä lunta. Sade on muuttunut aivan etelärannikon tuntumassa vesisateeksi ja lumikuuroja on tullut muuallakin. Ja tuuli voimistuu todellakin ensi yönä ja huomenna on tuuli Etelä-Suomessa jopa vaarallisen voimakasta. Tänään aamulla oli vielä Länsi-Suomessa ja etelässä monin paikoin aurinkoista. Pohjoisessa ja idässä tuli jo lumikuuroja, mutta täältä lännestä saapui vauhdilla voimakkaita sateita, lumipyryä levisi tähän maan etelä- ja keskiosiin. Aivan lounaassa on jo poutaista ja tuo pyryalue liikkuu yön aikana pohjoisemmaksi ja sen perässä on siis poutasäätä, mutta aamuksi kiertyy jo uusia sateita. Vähän tihkua ja räntää voi tulla maan itäosissa aamulla, mutta paikka paikoin on sitten myös poutaista ja aivan tässä etelässä sataa runsaasti, tuuli on voimakasta, Lapissa sataa monin paikoin lunta. Ja etelän yhtenäinen sadealue liikkuu pohjoisemmaksi siten, että iltapäivällä kiertyy jo aivan tähän etelään vähän kuivempaa ilmaa, tuuli on edelleen voimakasta ja räntäkuuroja tulee suuressa osassa maata, etelässä sade on kyllä hyvin vetistä. Ja vielä tiistaina saadaan sateita varsinkin Pohjanmaalla, Oulun läänissä ja Lapissa, etelä Suomessa ja maan keskiosissa monin paikoin aurinkoista. Keskiviikon vastaisena yönä voi Kaakkois-Suomessa sataa vähän räntää, mutta näillä näkymin sateet jäävät Suomen itäpuolelle. Ehkä vähäisiä sadekuuroja tulee maan keskiosissa, muuten on edelleen osittain aurinkoista, mutta sitten torstaina saapuu vesisateita etelästä. Uutisia tänään kello 21.52 ja vaalilähetyksellä omassa ykkösellä noin kello 23. Ja nyt vaaleja seuraavaan.